kuvaamassa Raaseporin linnaa, tai oikeastaan ilmakuvaamassa, kun mulla on se helikopteri. Ja nyt ajelen kotiin päin ja täytyy sanoa, että tää tie Inkoo Fagervik Snappertuuna on varmaan yksi kauneimpia teitä Suomessa. Varsinkin nyt näin ruska-aikaan. Täällä on kauniit värit ja suosittelen lämpimästi, jos teillä on vaan aikaa, niin kannattaa käydä ajelemassa.